Huomenta oppilaat. Tänään meillä on tulossa uusi oppilas. Hänen nimensä on Nuppo 12. Toi on niin tyhmä oppilas. Miten toi pärjää minulla? Se saa kyllä muuta turpaa. Terve! Terve, uusi oppilas. Terve. Eiku siis, moi. Okei, siis matematiikan loppui. Voitte mennä velkälle. Mitäs täällä uudessa koulussa mahtaa olla? No, jätin sen muista. No, kaipaan minä varmaan keinun. Hei, kuka tuo on? Kuka siihen tyhmä tuli? No, sä oot niin tosi tyhmä. Miksi sä tulit tähän kouluun? Mun äiti pakotti. No äiti, sä niinku rakastat sun äitiä sun opea. Sä oot niin tosi tyhmä. Miksi sä tulit edes tähän kouluun? Sulla ei oo mitään mahdollista. Sä saat tulla muuta turpaan. Ja jos sun äitis tuli vaikka meidän niinku juttelemaan, niin mä vedän sitä oikeesti sitä turpaa, niin ja sitten se kuolee. Älä kuvittele sitä. No haha. Mitäköhän toi on pärjää mun... Tää toi pärjää mun kiusaaja. Se on mun kaveri. Se on tosi tyhmä. Se käyttäytyy niin oudosti siis. Niin. Miten se käyttäytyy noin oudosti? Se on niin... Miten hän käyttäytyy noin? Miten toi kiusaaja voi kiusata minua? No, mitäs uudella oppilalla meni välkkä? No, aika huonosti. Tämä on koulutan kiusaajaa. Ai kiusaaja? No kuka sitten oli se kiusaaja? Oliko se sinä kiusaaja? No olitko se sinä? No minä yritin tota edes suojalla. No sitten täällä ei ole yhtään kiusaajaa. Miten kehtaat valehdella? No opeissa on totta. No eipäs ole. Sinä joudut kuule jälkiistuntoa. Miksi kukaan ei halua tulla mun pöytään? Toi yksi vaan tuli tänne, mutta noi ei, koska toi yksi oppilas on niin nörtti. Mitä? Mä en tykkää tästä koulusta. Mitä on ihan kiusaajaa. Mä en kestä enää tätä. Älä suureen. Se kiusaaja yrittää antaa sulle turvaan. Ai yrittääkö? Yrittää. Antaa sille ensi kerran turvaan. Okei, annetaan sitten ensi kerran sitten sille turvaan. No kiitos se siinä. Keino on jo varattu. Turpaa. Hei, lopettakaa mun kiusaamaan, että mä kerron nopealle. No mitäs mua kiusataa? Niin, mutta ne ei usko sua. Ai niin, nyt minä muistan. Ne ei nyt usko minua. Hei, älä sua, minä kerron nopealle. No, okei. Okay. Ai, hän ei tehnyt sitä. Ei niin. No kuka se kiusaaja sitten se oli? Se oli toi Kalle. Kalle! Nasu! Se on meidän hienoin
koko maailmassa. Se saa kympit matikasta. Mutta Ope, se on totta. No, mä en tiedä sen. No ei, eppä tiedä. Sinä kuot joudut kyllä jälkiistuntoon. Mutta Ope, se on totta. No minä menen kuulustelemassa. Nuppu, kiusaako Kanga sinua ihan hirveesti? Kyllä. Ok, kiusaa. Sain tietää, että sinä olet kiusaaja. En minä ole mikään kiusaaja. Kyllä, on ehkä. Kyllä sinä olet kiusaaja. Sinä kun olet joudut jälkiistuntoon ja tytöt. Se turpaan antaminen oli hyvä. Kiitos, Ope. Mitä minä siellä olin tästä? Siitä olit semmonen kiusaaja. Etkö sä kiusaaja ole? En. Senkin nössö. No menepäs niinku äitille iskellä niinku itkemään meistä. Mikä teitä riivaa? No onks niinku ihan kavereita? No okei. Anteeks, no ei se mitään. Onko täällä vielä lisää kiusaajaa? Ei, me vaan pyydettiin anteeksi. Niin, se oli hienosti tehty. Hyvä. Oletko sinä vielä kiusaaja? Hää, mitä? En. Hyvä. No, nyt täältä kai ystävät. Niin ollaan. No, tämä koulun kiusaaja on tehty, oli tulipalo PVP. Eli kiusaaja oli koulupoika 100. Kiusattu oli tuota nuppu 12. No perusopias oli kersantti T. Ja nupun kaveri oli Nasu. Kiitos näyttelijälle. Heippa!